Leevi Kovalainen, eli Aakke, on 19-vuotias Cosa Nostran pelaaja. Hän on vastikään muuttanut omilleen ja asuu kissansa kanssa Lahdessa. Hieman tuntemattomampi joukkue Cosa Nostra on motivoitunut näyttämään taitonsa. Sä asut Lahdessa, oot sä täältä alun perin kotosi? Ihan koko ikäni täällä, että on käynyt koulut täällä ja on vieläkin täällä koulussa. Ja ihan mukava paikka. Mitä sä teet muuten sun elämässä? Eit sä tekemään mitään muuta kuin pelaamaan ja mahdollisesti koulujuttuja? No, kyllä mulla aikaa on, mutta ei mulla sille oikein kiinnostusta ole tällä hetkellä. Sillähän sitä parantuu sitten, kun vaan pelaa. Tietokonepelaamisen lisäksi pelaat snookeria. No, se on vähän sellainen niin kuin pienimuotoinen harrastus, että aika harvoin kuitenkin niin kuin pelailen. Että se on sellainen mun ja äitin juttu, että aina silloin tällöin joskus kerran kahdessa kuukaudessa pelaillaan. En mä siinä mikään hirveän hyvää, mutta se on hauskaa. Äitin kanssa on kiva hengailla, koska se on ollut niin kuin aina tukena ihan sama mitä mä oon tehnyt mun elämässä. Että on ollut kaikki urheilumuotoisiin harrastuksiin, niin kuin fyysistä urheilua. Olen just pelannut lätkää ja futista tälleen, että ei ole ollut niin kuin oma juttu. Sitten kun löysin CS:n ja niin kuin ylipäätään pelaamisen, niin sitten mut se ei ole ollut sellainen, että mitä se istut vaan siellä koneella ja tälleen. Että se on kuitenkin niin kuin ollut sitten mukana siinä hommassa. Niin se on varmaan himassa pillittämässä siellä mun poikan telkkarissa. Omasta mielestä mä pysyn tosi rauhallisena joka tilanteessa oikeastaan. Joukkueessa on pari henkilöä, jotka alkaa vähän hiilentyä tietyissä tilanteissa, mutta sellainen kiva fiilis on aina. Kuitenkin itse on sit omasta mielestä sellainen tyyneen. Teillä on nyt tullut ihan vastikään pelaajavaihdos. Miksi? Meitä on ollut vaan tässä 4 silleen niin kuin vakituista varmaa pelaajaa. Ollaan testailtu pari pelaajaa. Peku on kanssa niin kuin silloin kokemusta just Havussa ja Conquerissa pelannut. Että on tosi taidokas ja älykäs pelaaja. Hyvä, että saatiin Peku meidän joukkueeseen. No nyt teillä on ollut 4 varmaa pelaajaa. Uusi tyyppi on mukana, Peku. Millaisia fiiliksi lähdette Pekunkaan nyt sitten liikaa? Koitetaan pelaa mahdollisimman paljon. Kehitellään omia juttuja ja koitetaan mahdollisesti yllättää liigassa ja tähdätään korkealle.